Päivä. Virve. Ja mitä? Kun on parko. Näetkö miten se hyppäs? Joo. Se vähän leijuu vähän. Hei, mennäänkö tonne sille? Siinä on poliisi. Missä? Ja me tehdään nyt GTA Hei Aleksi, video. Aleksi, nää musiikit on kyllä aika eeppistä. Eiköhän vaihdeta kunnon, ei laiteta räppiä vaan elektromusaa. Aleksi, muista noudata. Sinä et noudata liikennesääntöjä. Saat sakot. Hei, ryssitäänkö toi limusiini? Punaisella valolla täällä vaan driftailla. Yritetään Aleksi, yritetään päästä tohon limusiin taka-osastolle. Oi pyrse. Ei. Varo! Poliisit heti. Oi siinä olikin poliisi. Pitää. No niin, aja nyt vaan pois tätä alueelta. No niin, heippa. Joo, mä käytän cheattejä ihan Oho, sori ihminen. Mitä? Varo! Kohta ollaan yksikköttömänä. Elä terve. Sori katsoja. Aleksi, tää on tämmöstä tavallista Kuopio. Hei, onko sulla strippilubi? Ei oo. Niin mä nopeasti vaan cheataan nämä jutut, sitten mä en enää. Otan nämä, millä mulla on moottori. Otetaan niitä vähän. Me vaan nyt vähän cheatataan sen takia, koska Sit me päästään alkuun, sit me ei enää cheatata. Me ei jakseta. Sit kun me saadaan GTA vielä. Ei tuu. Niin, kun varoon. Sit mikä. Me otetaan sitten ehkä vähän paremmat pelivehkeet. Ui muna! Yritetään saada toi sadevaro pois. Käsitän. Niin veetään. Uis. Se meni... No se oli kyllä aika lähellä kun toi mustata. Ui sookeli. Tuo sattuu muuten. Ei tule poliisia perään. Minkä Hei, mennään parkkihalliin, ne ei tavoita meitä sieltä. Ja taaksepäin, se meni parkkihalliin. Ne voi. Mennään sinne, värisummaan. Ei oo. Limppu. Ui sookeli, siinä voi sprayata tätä autoa. No niin mennään vittia. Meillä on pikku viikko aikana tänään. Aleksi, oot sä nyt ihan käynyt ajokortin? En mä oo. Toi ei nyt kyllä ajokortin. Mitä? Hei, pysähtykää sinne hieman kaljaa. Mitä? No kato. Tyytät. Anka. Oho, siinä on käynyt. Lakki tippuu, se lakki tippuu. Ihan niin kuin sitä eloa. Niin joo. Kuule. Tuo ja bäyritti mennä Aleksi, sä oot spreimaan. varmaan oikeesti käynyt tai... Mä oon käynyt ajokortin ja mä en juo. Hei, nyt perroittaa. Mitä? Poliisit tuli perään. Syksy nyt. Ei oo enää poliisit. Syksy nyt taakse. Kotos on ollut päivä. Ja ihan... Okei, Hei, mulla on vähän rummaa mennään pois. auto. Mä ehkä vähän aikaa parisen täällä ylhäällä. No. Hei, tää ihan kävellä vauhdilla johonkin kimpajuttuun. Oho! Sori! Se oli poliisi! Niin olikin. Mä haluuks huomata sitä. Se oli vahinko. Ajaa täyttä vauhtia. Mä aion tappaa se poliisi. Mielivikasta läppänder, hei kun on kahden tähän. Peruuta. Ja nyt kaasupohjaa. Hei! Sinä vanha poliisi. Tää on kyllä niin vammainen tuo poliisi. Hei, varo, helikopteri tulee. Missä mukaan? Ne ei oo käynyt lentokoneella. Ei tuukaan, ne on hyvä. Autokorttihan mulla on. Joo, uskon. No nyt en kyllä enää usko. Miksi? Aleksi, mä en päästä sua enää koskaan, kun me ollaan aikuisia rattia, jos me mennään vaikka jonnekin värisemään. No. Niin mä en päästä sua rattiin, koska toi sun ajotaito ei oo niin hyvä. No olihan tuo kyllä. Nyt. Saaks nyt? Koska sä et siihen vielä. Mä nopeasti ne on poliisit tästä Hei, tuolla on pistolikauppa. Pistolikauppa. On siinä. Sori Lauri, jos tää sun... Poliisit vaan menee tuolla. Hello, mulla on puukko. Hei, no sitä taksi. Sori. Annahan mä nyt Aleksi. Varo, yksikkö tulossa. Mitä? Mun pitää vähän osoituksia.
Saaks nyt? Saaks nyt taas? No minä en muista mikä tää. Se on tekstitykset. Kyllä. No niin, nyt vaan mennään. Laurella on parempi mua tässä enkussa. Minä oon pelannut sen verran monta kertaa. Nyt Aleksi oikeesti, siinä on poliisit sun eessä. Minua ei tommonen helikopposki aina. Oi! Aleksi, saaks mä nytte? Hei, sun auton kylkö vaan kärsin. Niin nyt Minä menee! lähden. Hei, tuohon ostetaan varmaan joku muu auto. Oi! Mene pois! Nyt! No niin, au! Oi, Pertti. Pertti leijaa! Hei, toi yksi oli sille ihan niinku joku meidän luokan tatu. Nyt! Aleksi, toi sun ajotaito ei ole kyllä kovin vaikuttavaa oikeesti. No nyt varmaan 10 kertaa pitäisi heittää. Hei, tosta hyppyristä! Missä on Oh no. Hei, no! Uissa. Tossa. Hyppä vetteen. En. Hei, käy kiven vaan noita. Siinä Oh on. jee, mulla ei enää poliisit perässä. Oi. Saaks mä Aleksi nyt? Saanko? Mä hommaan sut pois täältä nopeasti. Nyt mä oon itekin päässyt. Tää on tämmönen keskustelu. Mä käyn suri. Tuo tyyppi ehkä mitään se nousi vielä. No. Kato! Tossa on epic fail! Ihan Muistatko niinku... se, muistatko kun Ossi näytti niitä jänniä? Niin muistatko se jäi se Saaks auto näyttää? jäälle kun se säikähti, mut se oli... Niin se jäi sinne alle. oli Aleksi, saaks mä nytte? Joo. No nytte. Oi tää on vika kerta kun mä cheataan. Mä cheataan sulle enuja. Ja poteja. Ei no. Mä en cheatannut niin... No. Sitten sä saat... Mä en tarvitse mitään autoa, koska mä kävelen. Mä oon Sinä et liikunnalla kävele. liikkunut. Kyllä mä kävelen. Sinä et kävele. Tai juokse. Kyllä mä nyt vaan kävelen. Ei! Vielä mitä aseita on muassa mitään sitä. Ei. Ei, Väärä. eikö sä muista siitä... Ai. Älä panna niistä vaan tästä tähtäs. Sillä on automaattinen tähtä, että joku tyyppi, niin se tähtää sitä vaan. Mä niitä vaan kävelen. Mitä? Röövisen. Panna X pohjaan tai rämpää sitä. Näin tuonne baariin. Mä oon kunnon spurri. Hei. Jäätelö! Eikö se L1? Noniin. Sitten tapaa se. Jäätelö! Mitä? Mitä? Jäätelö! Ammuttua sitten. Joo. Nyt Ei saa roskaa. tästä vaihtaa. Kyllä nyt jää. Nyt Ammu se muuta. Ui. Ei tullut poliitterraa. Hei tähtää. Niin tuo tapattu. Mä jaksan. Mä juoksen mennä ylös. Tää on sen verran kivaa. Helikopteri. Onks toi poliisi? Ammu. En mä jaksa. Joku Oulu. Saanko tehdä Ota, yhden ota, mä jutun? en Please, tehdä. please, please. Ootaks se juuri? Mä teen maailman läpimän jutun. Oikeesti. Ota koko. Ei siinä... Ihan nyt. Sä saat sitten... Noniin. Älä. Noniin mä tuun ostamaan. No. Se tuliko siihen? Anpa mulle tämmönen nakkista. Noniin. Tää maistuu hyvältä. Nyt kun tää heittää sen tohon maahan. No, haittaako jos mä kaadan tämän? Roskat. Ota. Ai mitä muuta? Uppista. No, meikö sä näitä karkkuu ite? Joo, kyllä mä osaan. Mä yritin ottaa sen kun... Ui! Tiedä miten mä yritin. Kun se heittää se aina maahan. Mä yritin ottaa sitä ja heittää sitä myyjää sille. Nyt grillataan. Vittu. Älä sinne juokse. Siellä on, tiedätkö sä, niitä poliisiveneitä. Sä uit niin sä kuolet.
Ei, tuolla on poliisi, tähtä sitä. Älä nyt haulikolla, se ei yllä niin. Äiti niin hirveesti dammaa. Ota se, nyt sillä on. Tähtää tonne. No mä täällä kävelen. Ota sinkkiä, mutta helikopteri. Ei osunut. Ammu siihen tohon tähtään. No nyt osuu. Otetaanko me kuolemasta vai? Ei. Mä oon kävelen. Koska mä kuolen aika helposti. Mitäs? Mitäs naittaa? Otetaan... Hei, tulla aika paljon poliisia. Pakko räjäyttää tuo paikka. Paikka. Ihan samaa tulee. Kuka? Ui. Varo... Mitä? Ui, juokset. Vai aseen ja ota. Ammu... Hei, elä nyt noin. Hei, ihan sama. Nyt mennään. No kyllä. Ui. Svätti. Nyt mennään. Lauri, mä sanoin, että se selvii. Varo, sä kuolet NYT. Ihan nytte. Nyt te kuolette. En kuule, se voi ampua. Osta. Hei, osta, sä saat lisää ennoissa astaa tuollaisen nakkisämpylä. Ei mut nyt sä kuolit kyllä. Mun pakko sanoa, että sä kuolit. Sä oot kuollut. Oi! Mä haluan vielä rehoksetta. 2 kuolemaa. Nyt. Minulle 1 kuolema. Nyt minä sanon rauhassa, koska mä en ole täällä vapaa mies. Häti. Katua. No niin, hyvä tulla sisään sitä. Sori, jos mä kuvan puhelimella, koska mä saan capture-cardin. Ja mikin. Se soittaa sulle... Tuolla. Noniin. Mistä mä pakota? Ympyrästä hakkaa. Ei jonkun tyypin luokse, ota puukko. En vielä. Ota puukko. En mä Hei, halua tuossa on kuulla. poliisi. Tuossa on poliisi. Missä? Tossa. Se. Ja nyt tossa on poliisiauto. Ota. Varo. Nyt tossa on poliisiauto. Siinä. Ammu sitä. Ammu vaan jotakin tyyppiä, niin tulee sun takana. No niin. Hei poliisi, mitä? Minkö mä pärjään näillä? Ota poliisiauto nyt lähe. 3. No niin. No niin. Nähdään minkälainen rallikuski Lauri on niin kuin minä. Mitä sä oot? Lauri, sinulla on... Mulla on vanha ajan kokemusta. Miksi sitä alaa? Mitä? Oi hyö, joo, se auto sisällä. Nyt se tossa. Moonwalk. Kuolen ihan kohta. Kautta tuo Five Nights at Freddy. Uiss. Tossa. Ampuu mokot. Ui vitsi, se on Tällä vittiä. Tää ei juosta kauas. Ei mene tänne. Pakko päästä tänne. No vaan kävelee kun joku... Missaan. Ei pääse. Hei, rahaa. Oli rahan peräistä. Uiss. Siinä on valokeila. Valokeila. Tahdon vessaan. Tahdon vessaan, mulla on hätää. Ammu sinkillä se. Eli... Joo, kyllä. Ei yllä sinne. Ei voi olla poliisiauto siinä. Uiss. Missä? Älä nouse. Laura nousee seisomaan. Varo! Se sitä kerjähti. Siellä, ui prrtti. Ui. Mitä sä oot kuollut? Tyyppi räjähtäisi veessä vaan. Miten sä ei kuollut? Joku kuoli, jos tunne sille taisi lentää. Minne sä ammuit? Lauri, onko sulla on se 2 kuolemaa? Joo, koska mä oon huono. Mulla 1 kuolema. Ui! Heippa. Se väisti. Väistynä.
Elää kuole, elää kuole, elää kuole. En kuulekaan. Juo, varo! Minne sä ammut? Ai, elää. Tarvitti ihan, kato ne, mitä ne kiduttaa sua, kato, ne on ampunut koko ajan. Kumpa ei, jos olisi ollut kuuleille. Mulla on siis rantapään murtunut. No niin, nyt mennään tosta. Mä aina siittään vaan itselleni auto. No niin, me ei saa siitä mitään muuta kuin vaan autoja ja sitten jotain. Niin. Ei Mä mitään. en siitänyt mitään muuta siis. No niin. Jaas! Pieni liikenneruuhka tällä tänään. Normipäivä. Aleksi, ootko sä nyt vaihtanut ihan oikeesti nyt kesärenkaat? Kesärenkaat. No Aleksi. Aleksi, toi oli niin eeppinen Hyvä fiilis. Hei, mennään tonne uimaan. Hyvä mie. Oi sori. Mennään uimaan. Mä haluan mennä uimaan. Ei siellä saa uida. Saapas. Saapas on saapas. Hei, ajetaan tonne järveen. Hyvä oi sori. On toi järvi. Hyvä fiilis. Hei, hypätä tosta alas. Semmoisella pansahypyllä. Eikö nyt on hyvä musa? Nyt on myös hyvä. Oi. Hei, mikä oli noin? Hyvä. Oliko siinä poliisi? Sulla on paljon kyttiä. Prrtti. Mikä Antakaa mun mennä, mulla on 3 lasta ja 1 mies. Paitsi sun kyvissä ei kyllä enää ketään, koska vastaminen varmaan kuoli. Hei, tuo takis, oho. Hei, täällä jätetään Oi, siellä on poliisiasema. Nyt hyökätään sinne! Nyt grillataan. Eiköhän Ajaa sinne. Hei, tapina toi vartija! Tappa vartija. Bras, motherfucker. Sori. Mene sinne! Nyt lähetään. Mene, juokse sinne poliisiasemalle. Mä lähden nyt ihan pois täältä, koska... No niin, mutta sä voinut mennä poliisiasemalle sisälle. Ei voi. Tässä ei voi mennä niinku semmoseen jää. Hei. Voi mennä vaatekauppoihin tai... Niin, vaan. Ui prr. Aja tonne ylös, aja rappusia vaan ylös. Ei kun aja tonne poliisin autohalliin. Tuosta Ei siellä puomista. ollut auto. Oli, siellä oli joku puomi. Ui prr, mulla on kavereita. Oot sä ihan varma, että sä et oo ryypännyt tota maattakaan? No, Lauri, etköhän sä ryypännyt siinä yhdessä vaiheessa mulla? En mä kyllä ollenkaan. Siellä puistossa, en muista mikä olikaan. Varo! Kyllä pieni murtuma. Oi! Hei, mene tosta ylös. Sitten naippa tota ylös. Oi. Oh! Juokse! Juokse! Minä en juoksi, minä ryssin. Ryssä tuloon! Minä pääsen teitä karkuun. Ei kun en kuole. Oh. Ihan nyt vaan pois. Ota noin ihmiset, tapaa noin ihmiset. Kuinkakohan paljon sä saat? Hei, tulla helikopteriasema, kun tuolla tämmöisiä rasteja näet. Hei, kato mikä tuolla takana päin on. Joo, ajetaan sinne vaan. Hei, sun rengas on rikki. Ui, hölö. Tästä on mielenkiintoinen pysähdyspaikka. Elää kuole. Elää vuorostaan verta. Tossa toi poliisi vaan tulee sitten mä näkyy. Oi joo, tossa on niinku... 3 hänkytät. Ajetaan nyt vaan karkuun. Hei, poiketaan tästä kaupungista, koska meillähän on nyt... Meillä on... 3 tähän kun täältä. Okei. Hei no haluu, että mä... Hei, siellä on piirtys! Ja ihan täyttä nyt ihan kaasupohjaa. Kaspohjaa. Se on jo. Se on pohjassa jo. Se on jo. Ei kun mitä se on. Ihan nyt. Kaasupohjaa se on jo. Varo sulla nimittäin ihan sunkaan kintereillä joku. Hyvä mieli. Laitahan toi vilkut pois. tehdä päältä. jotakin vaan. En laita. Olen poliisi sentään. Et siltä näytä.
Minä varkaan. Joo, täällä Aleksi Löytömäki poliisin ratissa. Normaali päivä tänään, niin me ajelemme tosi kohteliaasti ihmisiä päin ja ei tässä mitään hätää. Muut poliisitoverit ovat vähän vihaisia, kun me join niiden aamukahvin vähän väärän aikaan. Kössi niitä 300 euroa ja... Oh jee, nyt mä pääsen. Ei tossa ees Annella. Ai, makee, siinähän sä... Oho, nyt vähän sotii. Mikä oli tuo ääni? Mitä kun naisen munanta. Oh, tuolla tapella. Oho, mikäs paikka se on? No ei mennä sinne nyt. Väistä mummo. Miksi se mennä? Se on trippilvi. No niin on. Miksi se mennä sinne? Siksi. Koska se on pelottaa. Mikäs siltaporukka täällä? Mikäs täällä on? I believe in fly. Ui, minne mä tippu? Pois sieltä autosta. Mene. Oh shit. Mä menen tonne piiloon. Uis. Ammu! Mala. Me Malagaan. Meni puhuttiin. Meni, mut nyt ei mene. Mitä? Ne tulee tänne päin. Hei, peli tänne toi menee! Ui, kroolaa! Etkö sä oo käynyt uimakoulu? Minä oon käynyt. Uinti on nyt perseestä. Koska sä voit harrastaa pelivoimistelua. Niin poikien. Ui pitkä. Varo, Mitä ne poliisit siellä tekee? Onko hyvä sää? Mä menen moikkaan niitä. Moi. Mikä on tuo? No hyvästi vaan. Huh. Mitä väliä? No nyt on vähän moottorikkeja tulee sun. Sori vaan, mut mun on... En mä ehkä nyt... No mennään. Jos moottorit on tulossa, tässä on vettä heiteillä. Ihan sama. Moottorit vettä. Mennään. Nyt lähetään toiselle sarjalle. No niin, nyt ei enää palaa. No nyt tää sammu. Ei vitsi Aleksi. Mielenkiintoista Lappenderasta. Korolaa. Joulupukin veronaa. Hei varo siellä on helikopteri. Mikä on tuo uinti? Kato. Tuon... Oipas tämä oikeesti kovaa. Arvo, mitä seuraavaksi katsotaan? Hei, kuinka sitä tuli laiva tuosta? Niin, mutta kys sitä niin. Varo, vene on sun perässä. Sulla on hienot kengän pohjat. Joo, onkohan niissä vornkakka? Mikä on tuo? Ibrahimi huuta. Ibrahimi! Oi. Vähän. Olen Teknopoliisista. Päivää. Teknopoliisi. Sinulla siinä... No nyt mennään huviristeilylle. Noniin. No lähetä. En edes osu suhun. Ajaa. Miksi et sä ajaa? Mä ajan koko ajan, mutta vähän hidas. Joo, sä vaan. Noniin, hän menee. On vaan sama sillalle niin. Mennään tuonne toiselle puolelle. Eikö siellä olisi vähän kivempaa? Aina. Aina eikö Tää on kyllä aika vitsin nopea, sen huomaa. tässä on vaan yksi huono puoli. Onko niitä mikään? Helikopterit tosta aika hyvässä paikassa. Häärää! Silla yli. Oot sä käynyt ihan oikeesti venekouluun? Venekoulu ei tarvitse, joku ehkä, en mä tiedä. Hei, tuolla menee poliisi. En oo tietoinen näistä asioista. Mä menen keskelle. No, ne on niin tyhmiä, että ne ei Mä uskalla. menen keskelle. Oh no, mitäköhän tälle käy? Mitä? No sun perässähän on kytäät. Aivan. Mä jää tapoon. Niin varmaan. Aleksille kyykkäs. Tyrhy, kittipä.
Nyt. Kato. Zoomata välillä. Kato tätä tyyppiä, mitä näyttää. Vitsi krooli. Kato miten se jäi tohon. Sujuu. Miksi tänne ei tuu ketään? Miksi tänne oikeesti ei tuu ketään? Ne on varmaan... No poliisit murhaat, niin sitten voi jättää tänne veneeseen, sitten vaan ampuu veneen. Okei, no sulla on sitten 2-3, mutta sun rivistuo meni vähän pikkäseksi mulla. Ei mitään. Vasta. Ei vastaa. Haluan näitten ambulanssi. Ovi auki. Otas. Noniin. Mene sinne. No niin. Haluais heti kuulua. En ihmes. Tuo Negrivalle. Siinä oli poliisiasema, että... Oh. Hei tyyppi, varo! Ui! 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 Mikä? Onks tää joku nosturi? Ei nosturi, ku rekka, ku tommonen ai. No niin, saat! Mitä? Ei mennään. Karkeke, karkeke. Älä sinne! No pysy siellä, että hukuu. Enkä pysy. Mistä on? Se vaan se kävelee vede. Mene tänne kivien sekkaan peiliin. Poukamaan. Keiju poukamaan. Keiju, mitä? Uis! Mikä oli tuo? Oli jo perkka. Hänellä laitoille. Olisikohan aika tavata naisia täällä? Onko kello jo 8 illalla? Huvijahti! Käsitäänkö tuo? No et sä jaksa jo uudesta sen perään. En niin, jos mä ammun sen. Mä en pääse koskaan rantaan, mun pitää uittaa sinne. Hei, tuollahan on ranta. Ei mitään pitkään näet sulla olla. Voi olla kyllä ihan pitkään. Kun mä suuntaan sitä. Hei, mene! Tää on niin vammainen, että tää ei pysty menee. Sä oot siellä alla siitä. Paina 4 siinä. Paina tuolla, jos et sä voi mennä siihen. Mene päästä pois. No aina mä hommas pois. Mene pois. Niin, nyt mä osaan päästä. Ei kun mä vien sut pois tästä. Niin, mä tarkoittanut vaan tästä roikkumaan. Ai siinä, nyt. Ei tästä pääse. Tuolla on biitsi. Mennään nyt vaan tonne biitsille. Sinä osaat. Mä en sinne sinne. Se on rakkaasti. Kattokaa mun isot sixpackit, mä saan uida nopeasti. Mä teen maailmanennätyksen. Kato, just mennään 200 metriä. Ei! 200 metriä, joo easy. Vastaan. Nyt se ennen soittaa sinne. Hei, mä saan mun kiinni. Onko nipula? Mikä? Ei. En mä jaksa. Kyllä sä... En mä halua ampua. Mä haluan olla kiltti lapsi. Oot mies. Mulla on sama. Ei tämähän on mun luomisen näköinen ranta. Mä haluaisin mennä ylös. Mä haluaisin nyt auto ihan oikeesti. Mä otan auton. Mistä mä painan? No. Mä haluan auton. Joo, mä haluan auton. Sen verran. No niin. Vie sulle auto. Ei meidän pitänyt ottaa tämmösiä. Kyllä. Tää on sulle auto. Kato, 4 ampuu. Hei, ota. Oota. Tälle. Kato nyt. Eikö tästä niinku tuu sakkoja, kun me ammustellaan rantaa? Sakkoja on täältä. Hankinko sulle poliisit perään? Annahan mä mulle. Ota. Mitä sä hyppäsit sieltä? Ei mitään hätää. Sä hyppäsit. Tuolla meni helikopteri. Lauri vaan hyppää tuolta. Helikopteri. Hei, hyppää sitä alas. Helikopteri. Sä et voi kuolla. Hui. Et muuta kuolla. Oh!
teet? Mene. Minun auto. Presidente. Nimi. President. Miten sä Nyt ei Konepelti auki, me ajellaan. Konepelti auki, me ei oo enää. On se tavallaan auki, mutta se on vaan irti. Oho. Mun auto ihan siistissä kunnossa. Mä nyt ruppa sotimaan. L1 sä sitä ampuu. No riippuu miten pitkä se tähän kuolemaan. Mitä? Sä ehkä saat yhden kuoleman, tai no riippuu. Elää nyt Jorri! Mistä tää koostaa? Kuule ihan siitä, mistä painat just. Musta oliko tuo R2? Elää siihen törmää! Ja nyt aloita sotin. Joo, mä aloinkin. No, tuo on järkevä tapa aloittaa. Hei, onko nuo tuolla keinot? Tehdään niitä glitchejä sitten. No niin, ei oo. Nyt tapaat ton tyyppi mitään. Kato. Mitäs sinne on? Hieno piirustus oikeesti. Hei nyt oikeesti. Joo. Kyllä vaan. Granaatin kuvasin. No niin, saa. Oli, miten täällä on hyvä tyyppi täällä. Täällä. Seinän takaa. Et tonne. On niin se. Haluuks sä, että mä... Mitä? Mun pää on tuo sisällä. Niin mä menin vaan. Mä en voi sieltä. Mä en sit kaadata. Mistä sä meet pois? Täällä. Homma. Nyt sieltä johon sä meet. Tää on mun ryyppypaikka. Ei, nyt tapaa joku tyyppi. Miksi täällä ei... Mummo! Mitä? Joku mummo. Eiks täällä ole poliiseja yhtään? Ei. Varo, tuossa on tyyppi. No ei elää varoa, vaan tuossa on tyyppi. Eli elää nyt sinne Se ei edes kuollut. Kuolipa. Miksi sit kiinni tossa? Tähtääpä sitä näkyykö mukaan Nyt se rastuu. Hei, täällä on skeittiparkki. Ota autoja tästä. En jaksa. Ok, lähti. Nyt mä laitan sen tästä. Ota nopeasti. No mä vien sut tohon, että... Noniin. Sinä saat kuitenkin lopun. Onko Anna? Ota. Minä haluan. Niin joo, mut mä vien sut tähän mistä... Tiedätkö mistä? No kyllä No tiedät. tästä. No niin tästä. No, ei oo kyllä järkevää. Mitä? Kuolet ihan kohta. Mut mulla ei ollutkaan kypärä päässä. Tai oliko? Hei mä menen tonne tehtaan. Mene tonne torniin, tuossa on sniperi siellä. Onko? Mistä vedoit? Muistaakseni on. Siellä on semmonen parempi sniperi kuin tää meidän. Mennään. Kolmiosta. Kolmesta. Kolmiosta. Niin, täällä 3. Ei se Xboxilla tullut. No, mä vaan. Eläpä. No. Oota. Onko se sittenkin... Ei oo. Näetkö sä ton ilmeen? Ei sinne pääse. Pääsee. Mitä? Mitä ehkä poukkaa? Tässä on niin ahaasta. No. Ihan sama. No, tää meinas pukaa. Saanko mä nyt? Mä menen taiteilemaan ton... Elää hanki mulle poliiseja! Oot sä hullu? Joo, en. Mut Laura, mä annan sulle joko yhden kuoleman, kun sä oot ollut niin pitkään. Joo. Mutta hei, ota ne poliisit perään. Mä menen tonne Tulee sitä. tylsä video. Joo, mä otan poliisit perään, mä lupaan. Mä oon tässäkin. No niin, ota sitten se koneen pissu. Tästä mä.
tappaa se. Oli poliisi. Ei ollut. Mikä se sitten oli? Köyhä mummo, joka siinä. Mikä Ei oli? ollut mummo. Se ei kuollut! Mitä? Sait rahaa. No nyt meillä on se. Rekko! Se pitää just taistella niitä vastaan. Joo, mä taistelenkin. Hei, ota tuo rekka. Ei sitä voi ottaa. Voi. Mut kun tää ei... Ei oikka, jos on. Mitä mummo? Mummukka. Sinä et vaan kävellä sitä. Uish. Elää kuolla, elää. Ai kyykky. Mistä? Sitten nyt pyllyä niin. Nyt on jo. Mä höylikkaan tästä se jaksoa. Mä menen tänne taakse sitten. Mä hankin itselleni onnettomuuksen. Oi vitjo. Oi, piikkiaita vielä. Tuo on tämmönen piikki. Ui. Vielä tuo piikkiaita, niin et sä voi mennä tuo piikki. Pakko päästä. Mun pitää päästä semmoseen paikkaan, missä pystyis Räjätä sä sinkillä. No mikä? No tuo aita ja sitten ammu helikopteri samalla. Ammu helikopteri samalla. No. Mä en tuota tarkoittanut toimia. Et sä noin läheltä. Terve. Mitä? Mitä tapahtuu? Kato. Sä soit tuohon. Miten se meni? Kato, kun sä asuit tuohon. Tähän asuit. Kerkeällä ehkä vielä vähän. Miten pitkä? Yhdestä kuolemasta. No, se vähän riippuu. Mulla on aina 20 minuuttia. Hei, kössitäänkö tommonen perheauto, tommonen maasturi tässä mielestä? Hyvä! On mä se urheiluautoja vaan. Nyt on mopo. Eikä mä oteta tämmönen. Hei, tuommoinen! Tuonne maasturi, näin. Ei. Vitsi. No niin, ne kuitenkin. No niin. Rikotaan ikkuna. Ja vetää muru. Alkaa ei pysty asennosta. Tämmönen lipausva tommosen päähän, niin eiköhän se kuole. Kyllä. Mitä tämä? Ei mennä tuolta. Terve. Kees kuuluu. No kytät ei kyllä saa sua. Oi sauna on. Pikkusen kyttäjännen. Vielä sitä kidutin siinä. Haluuks sä oikeesti? Oi herre. Eipäs törmäile seiniin. Oi mit... Älä jää sanoa ne patteja. Hei, vedetään toi ase. Tietenkin mennään. Eikö aamulla näitä poliiseja? Oi helvetti, nyt lähetään. Tää on huono auto. Me tiputetaan tänne vaikka tämmönen molotovi. Noniin! Pari poliisia me ollaan perässä, mutta... Nyt hitto molotovi. Noniin, molotovi siihen. Noniin, mennään vaan tosta läpi. Tosta molotovi siitä, kun meet sitä välistä. No nyt! Tot ruumis jäi palaamaan tuohon. Täällä ei kyllä yhtä autoa, joka on tosi hyvä juttu. Kun mennään ylös. Molotovi heitä sitä. Reini. Peruuta. No.
autoveja myytävän. Heitä muuta. Täällä on tämmösiä. Ui vittu, sori jos kun mun pitää tämä auto, koska se räjähtää, mutta mä en siitä sano yhtään lisää helttiä, kun mulla oli jo sille ihan täynnä. Tämä taka-ajo ei ole vielä ohi, minä tiedän sen. Nyt et kyllä enää Joo! Tuo oli ihan sikki. Hei tosta! Mä en ois halunnut, mutta poliisi sitten vei mut sinne. Kiitos refiilasta. Ei kuitsi. Nyt meidän pitää aistettu. Yes! Oh yeah! Oh yeah! Oh shit! Oh shit! Täältä alta mennään tälleen. Oho! Sori. Ui, korvanen munaa. Siitä voi hyppää tonne. Minne? Mennään tästä. Toimi. Enää toimi. Sinne meni auto, joka maksoi 5 €. Saatana. Pääsen synkkiin. Nyt ei oo enää kylmää. Meri pulistuu. Meri. Hei, ne luuli, kun tuolla on se sun auto, ne luuli, että sä oot siellä. Ei ne voi luottaa, jos ne tulee nouse. Vähän isoja lautoja muuten. Ei nää oo kyllä isoja. Eipä. Mulla on isoja kättölopasia. Nyt se auto. Me ei siitä niinku... Ei Otetaanko... helikopteria. Nyt me otetaan tämmönen helipippeli. Nyt grillat. Hei, mulla osuutti. Niillä ei oo siinkkiä. Ei ookaan. Toivottavasti. Älä tyrmy. Pitää pykö. No niin, siellä on helikopterifaitti. Pitää kyllä vähän... Ei oo kivaa. Sori. Mä oon pakko siirtää mulle. Et. Mä että tää ei räjäähä. No niin, mutta on yhdestä kuolema. Tää on koko ajan siitä, että voi aina, että ettei se voi räjää. Niinku no ei mulla ollut mennyt ainakaan minusta. Nyt et enää cheattaa. Oho. Jammi. Joo, mä lähden karkuun tätä. Joku, miten tää menee tällä? Mitä? Ja nyt grillattu. Oh. En saa sokea. Lootus eli ja vessa. Mitä? Mene tonne järveen, mitä tuolla. Järve. Laskeu sinne. Jättää tonne järveen. No en. Tästä tulee tylsä video mulle. Me ei vaan uijaa. No niin, nyt lähdetään grillaamaan. Sä pääset pitkälle. Pääsemässä. Älä koko ajan aja helikopterilla, koska se on niin helppo, että se on koskaan. Ota. Oi se on muuten. Mennäänkö lentokentälle? Joo, mennään. Miten vikaiset lähtändeidät tuolla päin? Siellähän se on jo. Odottamassa meitä. Että me mentäisiin. Mä vennaan noita pois, että ne tulee mukaan. No ei se haittaa, jos ne lähtee pois. No, ne on hei piirittää sua tuossa
itäkaistalla. No kyllä ne piirittää mua Mä kehä 3. Ja nyt grillataan. Nyt tulee 4 tähän poliisit minulta. Pitäis ainakin. No nyt näkee. Nyt tulee 4 tähän. Hei, ryöstä toi lentokone! Ei tää voi, ei tää oo mikään... Miksi ei voi ampua nyt hiikkuihin? Tai ammu sinkillä vaan se. No niin, siinä vähän teille... Oho, oho. Se on sulla kohta, koska mitä lähtee ihan polta. No niin, nyt mulla on Aleksi suora. Laita pausi. Moi. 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 No niin. Mä saan vielä vähän käydä. Se on kun nyt ihan oikeesti. Aleksi, mitä lähtee ampumaan?